Polynomien yhteen- ja vähennyslasku. Tätä varten kerrotaan ensin, mitä tarkoittaa, että polynomit on keskenään samanmuotoiset. Ja piirretään vähän kuvia, niin havainnollistuu se, että mitä tämä samanmuotoisuus käytännössä tarkoittaa. No, tämmöisen esimerkki kirjoitellaan tähän ensin, että samanmuotoisuus. Tämä on siis pohjaa yhteen- ja vähennyslaskulle. Jos meillä on vaikkapa tämmöinen termi kuin 3x toiseen. Niin tämä voitaisiin esittää kuvana seuraavalla tavalla. No miten tämä nyt mukaan 3x toiseen? Sillä tavalla, että jos ajatellaan, että tässä sivun pituus on x, ja tuo x, ja tuo x, ja tuo korkeus on myöskin x, niin tässä on tämmöisiä x:n levyisiä, x:n korkuisia neliöitä, 3 kappaletta. Kunkin näiden neliön pinta-ala on, niin kuin tietää ennestään, niin suorakaiteen pinta-ala on kanta kertaa korkeus. Eli jokaisen valkoisen neliön pinta-ala on x kertaa x, eli x toiseen. Kirjoitetaan se tuonne sisälle. Pinta-ala on x toiseen ja x toiseen. Eli yhteensä noiden neliöiden pinta-ala on 3 kertaa x toiseen, eli 3x toiseen. No sitten jos meillä on joku toinen termi, esimerkiksi yhden kerran x toiseen, niin nyt jos lasketaan näiden kahden termin summa, eli lasketaan 3x toiseen plus x toiseen. No meillä on näitä neliöitä tässä, 3 kappaletta plus 1 kappale, eli yhteensä samanmuotoisia termejä, eli tämmöisiä neliöitä, on 4 kappaletta, eli 4x toiseen. No entäs sitten, jos laskettaisiin toisin päin 3x toiseen miinus x toiseen? No meillä on 3 neliötä, ja siitä vähennetään 1 neliö, jäljelle jää 2 neliötä, eli 2x toiseen. No miten sitten voitaisiin havainnollistaa x? Jos x toiseen on tuommoinen neliö, niin minkälainen on x? Vaikkapa 3x. No se olisi tämmöinen suorakaide. Noin, kuvitellaan, että suorakaidet on keskenään samanlevyisiä. Ja mitäs nyt? Niin tässä nyt korkeus on x ja leveys on 1. Niin nyt kun meillä on 3 tämmöistä x:n korkusta, ykkösen leveystä, pylvästä, niin kunkin pylvään pinta-ala on x kertaa 1, kanta kertaa korkeus, eli x kertaa 1, ja siitä saadaan yhteensä x. Eli tässä on yhteensä nyt siis 3x. No samaan tyyliin, jos meillä on sitten vaikkapa 2x, no se on kaksi samanlaista pylvästä. Ja nyt kun lasketaan, että 3x miinus 2x, niin siitä tulee 3 pylvästä miinus 2 pylvästä, eli 1 pylväs. Eli siinä on meillä nyt toisen asteen termejä, ne on keskenään samanmuotoisia. Sitten on ensimmäisen asteen termejä, ne on keskenään samanmuotoisia. No, vakiotermi. No jos meillä on 5, niin se on käytännössä sama kuin tämmöisiä pieniä 1 kertaa 1 neliöitä, 5 kappaletta. Eli vähän niin kuin tuossa äsken oli ykkösen levyisiä x:n korkuisia pylväitä, nyt on ykkösen levyisiä ykkösen korkuisia, eli 1 kertaa 1 pieniä neliöitä. Voi ajatella, että vaikka nallekarkkeja tai mitä vaan. Ja sitten kun lasketaan vakiotermillä yhteen vähennyslaskua, niin se menee niin kuin jo ala-asteelta lähtien opittu. Näitä ei saa sitten kuitenkaan ristiä vähentää toisistaan, eli x:iä ja vakiotermejä ei voi yhdistää. Esimerkiksi jos lasketaan, että 3x plus 5, niin tämähän olisi 3 tuommoista pylvästä plus 5 pikku neliöä, niin näitä ei voi nyt yhdistää, eli tästä ei tule mitään, että esimerkiksi 8x. Ei. Siellä on 3 pylvästä, eli 3x, ja 3 pikkulaatikkoa, eli 5 pikkulaatikkoa, eli 5 ykköstä, joten se siis on 3x plus 5, sitä ei voi sen enempää yksinkertaista. Eli polynomien yhteen- ja vähennyslaskussa samanmuotoiset termit yhdistetään. Lasketaan yhteen tai vähennetään toisistaan. Tehdään se esimerkki.
Siinä meillä polynomi P, ja sitten meillä on toinen polynomi Q, ja nyt jos lasketaan näiden kahden polynomin summa, niin siitä saadaan, että 3x toiseen minus 2x plus 7 plus, ja sitten on jälkimmäinen. Ja nyt yhdistetään samanmuotoiset termit. Ensin poistetaan sulut ja yhdistetään sitten samanmuotoiset termit. Eli 3x toiseen, no tuolla on kolmannen asteen termi, niin se on yksinään sellaisena. Tulee miinus 5x kolmanteen. Sitten x toiset, eli neliöt. Siellä on yksi kappale. Tuolla on kolme kappaletta, eli just niin kuin meidän esimerkissä. Sitten tulee yhteensä 4x toiseen. Tuolla oli plusmerkki, niin sen takia tuo merkki säilyy samana. No sitten on miinus 2x plus 3x. Ne oli pylväitä, x on niitä pylväitä. Kolme pylvästä, pois kaksi pylvästä, jää jäljelle yksi pylväs. Ja sitten viimeisenä 7 nallekarkkia tai 7 pikkuneliöä. Ja pois kaksi pikkuneliöä, jäljelle jää 5 pikkuneliöä. Eli näin saatiin kyseisen yhteenlaskun lopputulos. Tehdään sitten vielä sama vähennyslasku, px miinus qx. Ja kirjoitetaan nyt tuo jälkimmäinen sulkulauseke niin, että poistetaan tuo sulut, no sulut ja huomioidaan tuo miinusmerkki siinä. Ja nyt yhdistetään samanmuotoiset termit. Ja siellä on kolmannen asteen termi yksinä, eli se tulee tänne 5x kolmanteen. Sitten on toisen asteen termejä kaksi kappaletta. 3x toiseen miinus x toiseen jää 2x toiseen. Sitten on ensimmäisen asteen termejä miinus 2x miinus 3x. Sitten tulee yhteensä miinus 5x. Ja sitten on vielä vakiotermejä 7 ja kakkonen, eli yhteensä tulee plus 9. Ja siinä on meillä polynomien yhteen vähennyslasku.